Ja huomenta päivää täältä Jurvan ytimestä taas kerran näin lauantaina. Niin kuin näette, kimaran liput siinä pikkuisen heilahtelee, mutta taivaalla ei kauheasti pilviä näy. Eli kelin puolesta pitäisi olla varsin hyvä päivä. Mutta se hyvä keli ei välttämättä aina meidän kannalla tarkoita sitä, että väkiä kävisi. Tällainen hyvä keli houkuttelee ihmisiä tekemään syystöitä pihamailla ja muuta sen suuntaista. Mutta kyllä me nyt aina jotakin tässä kauppaa tehdään kumminkin. Ja Tipi meni syntymäpäivänään puolukkamettään ja varmaan iltapäivähän siellä ahertaa, että mä oon sitten yksikseni tässä vaunulla, mutta enköhän tässä pärjää. Mutta ei tässä nyt tämän kummempia. Toivottelen hyvää lauantain alkua tai jatkoa joka puolelle.